Joo. No niin, miesten ykköspesiksen runkosarja saatiin pelattua loppuun viimeisessä ottelussa Kempeleessä. Kempele otti 1-0 voitto Haapajärvestä ja pari pistettä. Jusku, teillä ei ollut varsinaista panosta tähän otteluun. Minkälaista oli tähän peliin ruveta valmistautua? No, itse asiassa oli ihan mukava valmistautua, että ei sen puoleen. Mutta peli kyllä näytti vähän semmoiselta, että niin kuin, vähän semmoilta löntystelyltä jopa välissä, mutta että se nyt johtui aika paljon myös siitä, että meillä oli kuitenkin tosi hyvin tilannetta ja juoksulyöminen oli vaikeaa, niin se väkisinkin menee silloin vähän semmoiseksi tukkosen näköiseksi se peli, mutta kyllähän se kun katsoo tilastoja, niin kyllähän ne mieltä lämmittää. Joo, 21-3 tilannetta. Kyllä, että ja sitten on tosi luottavan, että kuitenkin siinä kuitenkin ihan selkeästi porukka ottaa niitä pudotuspelejä, niin voiton jälkeen on mukava lähteä niihin valmistautumaan. Mites muuten nyt valmistautuminen sitten tuohon lauantain peliin ja ylipäätään pudotuspeleihin, onko jotakin erityistä luvassa vai? No ei varmasti semmoista erityistä, vaan pikemminkin sitä omaan peliin hiomista kaikilta osa-alueilla. Ja totta kai valmistautumista siihen vastustajiin. Okei, entä sitten vierassa joukkue Erno Hautamäki, teillä olisi ottaa panoksena kotietu tuonne karsintasarjaan, se jäi saamatta. Millä mieli teillä pelin valmistautuminen? No siis kyllä valmistautuminen meni hyvin ja tosiaan eilen illalla Loimaan tappio varmisti sen, että suora putoaminen tavallaan ei ollut enää meidän kohdalla mahdollista. Ja karsintojen kotietu oli tarjolla ja tiedettiin, että varmaan jos pinna täältä saadaan raavittua mukaan, niin se on aika lähellä ja niin olisi ilmeisesti käynyt. Mutta 7 vuoroa sinniteltiin mukana ja pelattiin hyvin ja vastustajalla oli tosiaan tilanteita hyvin, mutta takatilanne puolustaminen kesti ja sitten vaan ei ihan riittänyt, että se on tietysti ihan, jos nyt voi mukavaa tappiossa olla, niin se, että kuitenkin laadukkaisiin lyönteihin ratkesi, että ei räpylävirheisiin, niin sille ei vaan sitten voinut mitään, että vastustaja oli tuon verran laadukkaampi, mutta paljon oli semmoista hyvää, että mikä antaa sitten toisaalta uskoa sitten siihen karsintapeleihin. Ilmeisesti parannettava jäi eriten tuonne tilanteiden rakentelu 7-3 tilannetta. No kyllä joo, että tuntui, että lähes joka vuorossa saatiin kyllä kolmostilanne, mutta tilanteella ei ollut sitten jatkuvuutta tai muuten pienillä virheillä tehtiin paloja. Että kyllä siellä oli ensimmäisellä jaksolla ehkä oli ne paikat täältä se pinna ottaa, mutta se on täältä hankala ollut monelle ja niin se oli nyt meillekin. Valtteri Kiiskilä palkittiin vieraista parhaana, kärkkäriprosentti ihan kohillaan ja yksi tuotu juoksi, miten itsellä, minkälaiset mietteet jäi pelissä? No vähän ristiriitaiset sillä tavalla, että tuli kuitenkin etenemisvirheitä, tuli varmaan 40, että nukkui vähän tuossa pelialussa ja sitten meillä oli ajatuksena tähän peliin lähetä, että tietenkin se kotietu saataisiin, mutta sitten niin semmoinen hyvä peli-ilme saataisiin tästä käyntiin ja jatkumaan sitten noihin tuleviin karsintoihin. Niin peli-ilme nyt oli se 7 vuoroa semmoinen hyvä ja sitten se tuohon ratkesi, mutta ekalla paikalla, niin kuin ekalla jaksolla, niin kuin Erno sanoi, niin olisi ollut ne paikat ottaa ne pisti. Okei, entäs sitten Poitakankaan Vesku pitkästä aikaa 12 porukassa mukana ja heti kunnaria pari tavallista ja yksi tuottukin, mitkä mietteet jäi? No en tiedä, eipä jäänyt oikein mitään mieleen sillä, että kiire tuli tänne peliin yleensäkään vuorotöissä, niin aamu olin töissä ja mitähän 10:50 pääsin tänne kentälle, niin siinä oli aika kova homma lämmitellä sitten itsensä siihen kuntoon, että pystyy pelaamaan ja ei ehkä onnistunutkaan aivan täysin se, että ei sillä lailla itsellä ollut mitään missään valmistautumiseen ja muussa ei ollut mukana, niin se oli vaan sillä lailla eteenpäin koko ajan. Ratkaisijaksi ihan niinku tyhjästä. No vähän niinku sillä. Okei, entäs tuomarista? Ei vissiin erikoisuuksia ollut tänään, aika selkeä peli varmaan tuomaristolla. Ei ollut mitään kommentoita. Okei, onko sitten muilla kysyttäviä? Joo, Erno, kuinka paljon se kotietu ratkaisi, että kuitenkin muistaakseni molemmat voittivat toisensa kotona? Joo, en mä tiennyt. Peleissä on niin paljon panosta ja voitosta pelataan pienet marginaalit, niin en mä nyt loppupeleissä sitä kotietua niin pitänyt alun alkaenkaan kovin tärkeänä. Että
usein tuossa paras viidestä systeemissä se toinen peli itse asiassa on aika lailla ratkaisevakin sen sarjan kannalta, niin se on nyt meillä kotona, että niin tai näin, niin pelit pitää kääntää itselleen, ei se nyt vaikuta meidän valmistautumiseen millään lailla. Mites tuo teidän ulkopeli, jos ajattelee, että millä siellä olette sarjassa, niin se oli välillä ihan hyvä. Oli joo, ja kyllä isossa kuvassa nämä kolme peliä, mitkä on ehtinyt tässä olla pelinjohtajana, niin mun mielestä ulkopeli on ollutkin ihan hyvä, että siellä on yksittäisiä synkkiä vuoroja ja nyt meidän pitää sitten niistä päästä vaan eroon, että kyllä mä uskon, että tuo ulkopeli on meillä hyvä, että enemmän ehkä tarkennettavaa on sitten loppujen lopuksi sisäpelin puolella. Se pelaajan näkökulmasta niin varmaan tulhattavat joka vuosi tuossa tuomisarja ja ykkösen välimaastossa pitää pelata. Mm. Varmaan on kova himo teillä pitää Haapajärvi ykköskesiksessä. No on näistä vihti enää, niin kuin viime vuonnakin saatiin sitten se paikka sillä lailla, että vähän takaportin kautta, niin siitä pitää päästä kyllä ulos. Saataisiin ihan pelaa kuitenkin Raikkonen-sarissa. No, onko se varmaan lehdissä käsitelty? Onko se loppukauden vai onko ehkä jatkossa Haapajärven peliyhteydessä? No nyt on lähtökohtaisesti sovittu tästä loppukaudesta ja nyt keskitytään täysillä siihen, että sarjapaikka säilyy ja jatko ratkaistaan sitten sen jälkeen. Kuinka paljon teillä on videoita kautta muuta Ylihärmistä? No kyllä mä luulen, että meillä materiaalia löytyy niin paljon, että ei sitä ainakaan sovi käyttää tekosyynä, mikäli huonosti lähtee sarjan käyntiin. Että kyllä me valmistaudutaan mahdollisimman hyvin niihin peleihin. No, jos kun tuosta Kuopiosta, niin olette varmaan ehkä syksyn paras joukkue, mutta Kuopio ei ole ehkä varmaan toiseksi parasta, sillä jos kuvitellaan ihan mukavat lähtökohdat. No onhan se sillä lailla helpompi lähteä pelaamaan. Meillä oli vähän ehkä toisenlainen tilanne viime vuonna, että vielä vähän sillä lailla nurin kurin se tilanne, mutta että kyllähän se nyt on ihan selvä asia, että ne on sitten ihan eri pelejä, kun nollista lähtee. Se alun merkitys niin ensimmäistä pari peliä on varmasti tosi iso. Pitää olla valmis heti alusta lähtee. Mutta pian ihan yhtenä vaarallisimmista joukkueista. Minusta ihan tasapainen joukkue esimerkiksi Maatelman kanssa. Joo, kiitoksia. Kiitos.